koska mä teen nyt tänään teille mun huulien rasvaesittelyvideon. Ja siis tosiaankin tää on mun ensimmäinen YouTube-video. Joo, autetaan. Eli ensimmäiseksi vaikka, no tää on Tuurista ostettu. Tää on tällainen Paul Frank. Tuossa on koira ja jätski ja niin. Ja tää on tällainen ruskea purkki, peltipurkki. Ja sitten vaikea saada auki yhdellä kädellä, kun toisella pitää kuvata. Tuuf. Aukee. Ryhmä. Aukee. Katso näkyy. Joo, anteeksi ihan hirveästi tosta. Eli tällainen, tää nyt on oikeastaan ruskea, joka oikeastaan on ihan hirveän pahalle. Tääkin on tällaista peltipurkki. Tai tää on tällaista peltipurkki juttua. Okei, eli se on Tuurista siis. En tiedä sanoinko jo. Eikä se ole mitään väliä, vaikka se sanoikin. Joku Tin o Tint Watermelon. Tällainen. Tää oli vaan euron tuolla Tuurissa kanssa. Joo, tää on aika punaista ja tää tuoksuu tosi hyvälle. Niin tää. Mutta tän hintaa mä en tiedä, tän Paul Frankin. Mut tää oli euron, mä muistan, tää oli ihan uusi. Sitten mun Carmex Cherry. Tää on kanssa Tuurista. Tää on mun mielestä aika ihana. Koska siis tää toimii tosi hyvin. Sen takia. En muista paljonko maksoi. Sitten vaseliini. Tää että toi valo pois. Niin, vaseliini, aloe vera. Koska toi on niin hyvä ja se on muutenkin tarjostelusta, mä en vaan muista paljon se maksoi. Sitten Labella Vitamin Shake, Acai and Field Apple. Tää on tällainen kanssa Tuurista. Sanoinko mä, että tää vaseliini on tarjostelusta kai? Niin ja sit tossa on tää, ei tuo kyllä väriä, mutta tää tuoksuu tosi hyvälle. Niin eli Labello. Sitten tulee 2 samaa Labello. Molemmat on jotain Classic Care. Tällaisia. Nää ostin tuolta kauppakeskus Kaaresta. Se oli kai Prismasta. Sitten mun äitin työpaikan huulirasva. Tällainen ihan perussininen, missä on sitten niiden logo. Sitä mä en nyt viitti näyttää. Niin tämä. Okei, joo, te näitte sen, mutta ei kai sillä ole mitään väliä ole, mutta tuolla on vielä vähän jäljellä. Teille ei nyt näy, kun tässä on tää valo päällä. Ja viimeisenä, ei ole viimeinen. Labello Hydro Care. Tää on ihan perus huulirasva. Tääkin on Tuurista, yllätys yllätys. Ja viimeisenä Lipsmaker Coca-Cola. Kun me oltiin vähän yli vuosi sitten mun perheen kanssa ja mun tätiin ja sen miehen kanssa Amerikassa, niin kun me mentiin sinne, niin mä ostin, oikeastaan äiti osti nämä mulle lentokoneesta. Tässä on Fanta Pineapple, Fanta Strawberry, Fanta Orange, Sprite, Coca-Cola Vanilja. Et nää on ihan parhaita ja nää tuoksuu niitten, esim. Toi tuoksuu ihan Fantalle. Ja silleen, että nää on oikeasti ihan parhaita. En muista, olisiko nää ehkä ollut 10 €, en yhtään muista. Eli tässä oli nää. Toivottavasti piditte ja laittakaa kommenttia siis, että mitä piditte ja sitten voitte pyytää kaikenlaisia postausideoita ja kaikkia tällaisia.
Joo, mutta eipä mulla muuta, että moikka!